Ootko sä 13-16-vuotias lätkän pelaaja ja haaveilet pelaamista Pohjois-Amerikassa? Tämä video on tarkoitettu just sulle, sillä tässä videossa mä tuun käymään läpi omia kokemuksia sekä asioita, mitä mielestäni jokaisen nuoren pelaajan olisi hyvä tietää Pohjois-Amerikan lätkäkulttuurista ja polusta huipulle, mutta myöskin niistä mahdollisuuksista, mitä tämä paikka avaa pelaajille ja pelaajien tulevaisuudelle. Ennen kuin päästään pidemmälle, niin se on varmaan kiinnostaa, että kuka mä oon. Mun nimi on Jussi Saarni. Kiekko 67 Tepsin junnupolkujen kautta mä siirryin vuodeksi pelaamaan Jenkkeihin Pennsylvanian osavaltioon ja sieltä sitten Kanadaan St. George's Schooliin, joka sijaitsee Vancouverissa, ja mä oon pelannut tässä koulun joukkueessa CSSH-sarjaa. Mä oon viettänyt tässä koulussa 3 vuotta ja mä oon tuntenut ja pelannut paljon semmoisten pelaajien kanssa, ketä on siirtynyt eteenpäin, ja se on myöskin mulla tähtäimessä tulevalla syksyllä. Eiköhän aloita niin kutsusta high school-lätkästä, eli U15-U18 ikäluokat. Tää on se aika, kun mä saavun Kanadaan, eli siinä 9-luokka tai 10-luokka, mikä on täällä lukion ensimmäinen, tai sama asia kuin lukion ensimmäinen. Täällä päin lukio ei ole erikseen, eli luokat menee aina 12 asti, minkä takia se menee sitten. Lukion ensimmäinen on 10, lukion toinen 11, jne. CSSH-sarjana on semmoinen sarja, jossa kaikki joukkueet on joko kouluja tai lätkäakatemioita, missä eroon itse koulut käydään niinku koulua täydet päivät, eli noin 8 tai 9 3. Jotkut akatemiat käy vaan niinku 8 12 tai muutamia kursseja päivässä ja sitten loppuiltapäivä reenataan. Molemmillahan näillä vaihtoehdoilla on hyvät ja huonot puolet. Siis koulut, kuten esimerkiksi tämä St. George's School, on erittäin hyviä koulutuksen puolesta. Opettajat ja avustajat, kaikki, niitä kiinnostaa sun koulutus ja se tulee niin kuin ensimmäisenä ja sen jälkeen pelataan lätkää niin kuin täysillä. Ja kaikki on erittäin niin kuin tukevaisia tästä myöskin. Kunnes sitten taas niin kuin näissä lätkäakatemioissa, mitä mä oon kuullut, niin on enemmän sellainen pelataan lätkää, mutta vähän katsotaan koulua siinä ohella, koska sitä nyt on vähän pakko käydä vielä, kun ollaan näin nuoria. Mä itse suosittelisin paljon, jos koulu kiinnostaa ja on niin kuin semmoinen, että koulussa täytyy käydä ja saada hyvä koulutus, niin mä erittäin paljon suosittelisin, jos haluaa täällä pelata, niin kannattaa katsoa semmoisia mahdollisuuksia, että voi pelata koululle, eikä tämmöiselle lätkäakatemialle. Sarjasta kuten CSSHL päästään eteenpäin, niin tulee niin sanotut juniorisarjat, jotka on U21-sarjoja, missä on erinäköisiä myöskin sääntöjä sitten niin kuin 20-vuotiaille, mitkä on mielestä, jos mä oikein muistan, niin sulla saa olla vaan 4 20-vuotiaista joukkueessa. Mutta on 2 erilaista junnusarjaa tai juniorisarjaa. On niin kutsuttu Major Junior, eli CHL, mikä kattaa VHL, OHL ja QMJHL. Mutta on myöskin sitten on Juniori A, eli CJHL, mikä sisältää 1 sarjan per provinssi. Eli esimerkiksi Albertas on AJHL, eli Alberta Junior Hockey League, mikä on sitten helppo tai hyvä liiga pelata, jos haluaa pelata yliopistosarjaa jatkossa. Harmillisesti kaikissa näissä sarjoissa on sääntöjä eurooppalaisille tai suomalaisille tai niinku rajoituksia, miten paljon tai miten semmoisia saa pelata näissä sarjoissa. Eli näissä Major Junior-sarjoissa, eli näissä CHL-sarjoissa, pystyy pelaamaan vaan jos on draftettu CHL Import Draftin kautta ja vaan 2 eurooppalaista pelaajaa per joukkue. Eli se ei välttämättä ole 2 suomalaista, se voi olla vaikka suomalainen ja tsekkiläinen joukkueessa ja se on niin kuin täynnä. Ja sitten nämä CJHL-sarjat ei salli niin kutsuttuja import-pelaajia, mutta tästä import-statuksesta pääsee eroon sen jälkeen, kun on pelannut 2 vuotta Pohjois-Amerikassa. Eli esimerkiksi minä, kun mä oon pelannut 3 vuotta täällä, niin mua ei lasketa enää import-pelaajaksi noihin sarjoihin. Sitten on BCHL, mikä on brittiläisen Kolumbian junioris A-sarja, mikä oli osa Hockey Kanadaa vielä viime vuonna, mutta irtautui ja jonka takia he myöskin sitten, yksi syy minkä takia he teki tämän on, että he pystyisivät tuomaan enemmän eurooppalaisia tai muun maan pelaajia ja tehdä paljon kovemman sarjan tai paljon niin kuin kilpailullisemman sarjan.
eikä heillä nyt ole mitään rajoja, että montako suomalaista saa pelata joukkueessa. Sitten Jenkkien puolella on USHL ja NHL, mitkä sallii yhteensä 6 import-pelaajaa, joista 4 voi olla eurooppalaisia ja 2 kanadalaista. Ja sitten myöskin viimeisenä NCDC on myöskin Jenkkipuolella, mikä on niin steppi alaspäin tuosta NAHL:stä. Ja he sallii kaikki mahdolliset import-pelaajat, että heillä ei ole mitään sääntöjä siihen. Junior-lätkän jälkeen, tai no enemmänkin CIHL-lätkän jälkeen, mä vähän mainitsinkin asiasta, niin sulla on mahdollisuus saada tarjouksia yliopistoilta tai kollegasta, jotka pelaa NCAA tai NCAA D1 tai D3, jossa on mahdollista jatkaa kouluja samalla kun sä pelaat lätkää. Tämä myöskin antaa sulle niinku lisää aikaa kehittyä, jos ennen kuin sä haluat tehdä sen hypyn pro-lätkään. Tai toinen vaihtoehto on mennä Kanadan yliopistosarjoihin, mikä on U-Sports nimellä. Ja omalta mieleltäni, tai mun mielestä U-Sports on erittäin aliarvostettu sarja. Tai siitä ei ainakaan puhuta samalla lailla enää kuin mitä NCAA:sta puhutaan. Vaikka U-Sports on täynnä vanhoja CHL-pelaajia, jotka ei välttämättä ole päättänyt lähteä Eurooppaan pelaamaan ammattilaisena, ei ole välttämättä pelannut tai saanut shopparia NRistä, mutta on halunnut jäämään lähemmäs kotiin ja hoitamaan koulutukset loppuun ja ennen kuin lähtee mihinkään kauemmas. Mä antanut teille kaikennäköistä infoa tässä vaiheessa, mutta miksi tää on mun mielestä tärkeää tietää? Mä tässä muutaman vuoden aikana huomannut, että Pohjois-Amerikassa on paljon enemmän mahdollisuuksia pelata korkealla tasolla ja tarjoaa paljon enemmän aikaa kehittyä ja myöskin niin kun Pohjois-Amerikan scoutit on lähempänä avaten noita mahdollisuuksia sit, niin kun pelata pidempään, pelata korkeammalla sarjatasolla, mitä välttämättä Suomessa pelaisit. Ja myöskin nämä junnusarjat tai juniorisarjat antaa sellaisen ekstra vuoden pelata ja sen jälkeen se myöskin antaa sen mahdollisuuden pelata sitä yliopistolätkää siihen noin niin kuin siinä vaiheessa, ja sitten sä lopetat ton yliopistolätkän siinä vaiheessa, kun sä oot ehkä 25, 24, niin se antaa sulle paljon enemmän aikaa kehittyä ja tehdä sitä hyppyä sinne ammattilaissarjoihin, kun sitten taas Suomessa sun pitäisi olla siellä ammattilaisrostereissa jo 20-21-vuotiaina. Mielestäni hyvä esimerkki on omasta kokemuksestani on se, että silloin just ennen kuin mä lähdin, niin mut toi laitto pelaamaan U16 mestistä. Mun piti pelata U16 mestistä sillä kaudella. Eli en ollut ihan välttämättä sieltä niin parhaasta päästä siitä Tepsin rosterista. Mä menin vuodeksi Jenkkeihin, jonka jälkeen mä tulin sitten tänne Kanadaan. Ja sen jälkeen heti ensimmäisenä, kauden ensimmäinen peli oli ihan ikäluokan huippuja vastaan. Nimiä, mitä mä pystyn mainitsemaan tästä näin on Caden Lindström, ketä on tällä hetkellä 2024 NR Draftin top 10. Jordan Gavin, ketä on ensi vuoden draftissa sitten jossain top 10 myöskin. Viime vuonna me hävittiin playereissa Gavin McKennan joukkueelle. Täällä pystyy ottamaan kehitysaskeleita, mutta se myöskin antaa paljon enemmän mahdollisuuksia pelata näitä huippupelaajia vastaan. Ja kehittyä niiden kanssa. Vaikka tuntuisi, että ei tästä tule enää yhtään mitään, niin tämä avaa niin monta mahdollisuutta, niin monta lukkoa, että sä pystyt oikeasti kehittymään ja löytämään sen oman potentiaalisen, mitä sieltä löytyy. Jos tässä videon aikana tuli jotain, mitä mä en ole maininnut ja haluaisit kuulla, tai on mitään kysymyksiä, niin laita tosiaan kommenttia ja mä vastaan niissä mahdollisesti tulevissa videoissa tai sit suoraan tuo kommenttikentässä. Ja kiitos kun katsoit. Toivottavasti tästä tuli sulle apua, jos mietit lätkän pelaamista Pohjois-Amerikassa. Se on, moikka!